Voiko se puhaltaa karkkikuplia? Otetaan selvää. Okei, eka valkataan karkkeen. Ota ton, minkä äijä haluu. Hei, jätkä. Ei saa syödä kuormasta. Pakko kyllä ottaa yksi. No. Släppää. Okei, laitetaan näitä tähän lautaselle. Meillä on nyt varmuudeksi eri karkkeja myös, koska jos noi ei toimi. Jos ne ei toimi. Alright, sit vielä mikro. Roini, miksi täällä ei paljon valo? 40 sekkaa, sit katsotaan miltä se näyttää. Ootko kattonut 2.4? On. 2.4 tuli TV:stä silloin, kun ei saanut katsoa sitä. Niin tuli. Nyt sit totuuden hetki. Ei Nää on sulannut, mutta toiset karkit ei. Kokeillaan noista. Sitten testataan totuuden hetki. Vähän tuli. Kokeillaan vielä. Nyt tuli isompi. Vitsi, pitäisikö olla vähän kauemmin tuolla? Vedetään vähän mikroa vielä. Okei, lämmitellään vähän lisää. Nollakarkit suli. Katsotaan mitä käy muidenkaan. Okei, uusi yritys. Ei sitten tapahdu mitään. Eihän tää toimi. Nää ei sula millään. Onks meillä vaan väärät karkit? Olis meillä väärät karkit? Millä karkeilla tää olisi pitänyt tehdä? Taas tuli ihan pieni kupla, mutta ei se niinku... Ei